Halo, tervetuloa. Moi ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään mä esittelen vihdoin ja viimein tämän meidän kodin. Mä oon siis muuttanut tänne Lahteen virallisesti helmikuussa 2021 ja nyt mä oon asunut täällä sen reilu puoli vuotta. Niin nyt yhteistyössä Desenion kanssa, eli tää video on siis kaupallinen yhteistyö Desenion kanssa, niin mä esittelen meidän kodin, näytän tän ihan kaikkineensa yksityiskohtineen ja muineen. Niin lähdetään liikkeelle eteisestä. Eli tultiin sisään just täältä, tässä on semmonen pieni tuulikaappihuone, ei mitään ihmeellistä. Ja sieltä tullaan sisään, ja kun tullaan sisään, niin tähän aukee tämmönen pieni alue, missä on lipasto, täällä on jotain ihan perus tavaraa ja sitten tässä on vähän taulua, kynttilää sun muuta. Itse asiassa laitaisi kynttilä päälle. Mutta tämmösiä pieniä kivoja yksityiskohtia. Tää taulu on totta kai Desenion. Ja sit perusavainkipot ja nalavaljat on tuolla seinällä ja muuta kivaa. Ja mä rakastan tätä pyöreitä peiliä, mun mielestä jotenkin superkiva tässä. Niin tämmönen ihan peruseteinen. Sitten täältä löytyy liukukaapit. Täällä on paljon takkeja ja ulkovaatteita sun muita. Ja sit tässä vastakkaisen seinällä on kans yksi Desenion taulu. Tommonen peruskiva. Siinä oli valmiiksi sellaiset ruuvit seinässä, niin mä ajattelin, että siihen voi iskeä yhden taulun. Jatketaan keittiöön. Eli kun tullaan eteisestä, niin tästä aukee heti keittiö. Ja tää on yhteisesti niinku ruokatila ja sitten tää itse kokkaustila keittiö. Tää oli ennen kuulemma tää asunto silleen, että tässä oli seinä tuossa välissä, missä on nyt toi saarke. Se on avattu ja tämähän on ihan super paljon kivempi tälle, että tässä on niinku iso tila. Aloitetaan tästä ruokailutilasta. Tää pöytä ja tuolit on itse asiassa ihan, ne oli mun vanhoja, tai pari tuolia oli jo meiltä lähdössä, mutta muutama tuoli on sitten multa sieltä Töölöstä, Helsingin asunnosta. Tää pöytä on Vekeltä ja tuolit on osa Jyskistä ja osa on sitten ihan noita Vitran design-tuoleja. Lampu on Klaas Olssonilta, tää on kans, tää me hankittiin itseasiassa tänne asuntoon, joo. Mut mulla oli saman tyylinen mun Helsingin kämpässä, vaan kultasena, niin mä myin sen ja muistettiin mustana, koska toi sopii paremmin tänne. Ja mä tykkään super paljon tästä tauluseinästä. Tässä kaikki taulut on Desenionilta. Ja tässä on kivoi, saa aika samoja sävyjä mustavalkoista, vähän tämmöstä beigeä, mitä muutenkin tässä ruokatilassa on. Tuon kulmassa on kaktuskasvi ja tää on aika tämmönen pelkistetty ja simppeli. Ja tähän väliin voidaan ottaa alekoodi, eli koodilla Laurarosilla 35. Sä saat 35% alee Desenion kaikista tuotteista. Se on 19-25.10. voimassa, mutta se ei koske noita persoonallisia tai handpicked julisteita, mutta kaikkiin muihin se toimii. Itse rakastan noita Desenion kaikkia printtejä, siellä on niin paljon valinnanvaraa, että musta on tosi vaikea itse valita. Mutta nyt tilasin muutamia uusia, meillä siis oli tässä jo niitä vähän vanhoja Desenion printtejä, mitä mulla oli ollut Helsingin asunnossa. Nyt tilasin muutamia uusia, niin niitä näkyy täällä pitkin asuntoa, vähän vaihtelin tohonkin. Sitten tää on ehkä mun lemppari tässä keittiössä, tää saarke. Tässä on tämmönen ihan supermagee viestuvetin systeemi, mikä nousee tuolta saarekkeesta ylös. Eli se on aika kiva, totta kai just kun kokkaa, niin se on ylhäällä, mutta sitten sen pystyy laskemaan alas. Tästä tulee tosi isokin tämmönen laskutila tästä saarekkeesta. Ja mun mielestä nämä oli aika hauskat nämä lamput, ne oli siis ihan valmiina täällä, tää on siis vuokra-asunto huom. Niin joo, tää on tosi kiva. Ja me ollaan tykätty kyllä super paljon kokata täällä ja mäkin kun vedän noita live-reseptivalmennuksia ja kokkausjuttuja, niin tää on ollut ihan täydellinen keittiö siihen. Tässä on paljon valoa ja hyvin tilaa. Sitten täällä on kans tämmönen toinen taso, missä pystyy kokkailla. Tuolla meillä on näissä tiskit, mikro, astianpesukone, kaikki on integroitu, niin ne ei näy. Täällä on jääkaappi, sekin on makeasti integroitu. Ja pakastin löytyy sit tästä. Ja tosi hyvin kaappitilaa ja aika tämmönen peruskeittiö, mutta siis ihan super toimiva ja kiva. Eteisestä mä en esitellyt tätä huonetta, koska tää on tämmönen sotkukomero. Ei tarvi sen kummemmin sinne kattoa, kun näytän nopeasti. Mutta täältä löytyy sit vessa. Eli eteisestä kun matkataan olkkariin, niin täältä löytyy vessa. Tässäkään ei mitään ihmeellistä, aika tosi basic. Täällä on suihkukaappi, säilytystila on tosi hyvin, pesukone, pyykkikorit, pyyhkeet. Ja
ei mitään sen kummempaa. Ainut sauna puuttuu, se on vähän harmi, mutta kaikkea ei voi saada, niin mennään tälle. Tää on kans aivan ihana tila, tulee varmaan vietettyä ehkä eniten jopa aikaa täällä. Täällä löytyy ihan siis original takka, me ei ole kertaakaan poltettu sitä, tai siis pistetty takkaa päälle, mutta siinä on vähän kynttilöitä ja muuta, niin se luo semmoista kivaa tunnelmaa. Telkkariseinä on tässä, löytyy TV-taso, siinäkin on vähän koriste. Härpäkettä. Toi telkkaritaso oli mulla myös mun vanhassa asunnossa. Telkkari oli myös sieltä. Samoin kuin sit nää muut olkkarikalusteet. Täältä löytyy itseasiassa deseni, on ihan supermakea tämmönen iso taulu. Tää on 50x70 näitä juliste. Sit siinä on toi tommonen, mä en muista mikä ton nimi on, mutta ton pystyy tilaa erikseen tommosen reunahomman siihen. Ja sitten iso kehys, eli 70x100. On tää kehys. Toi on aika makea mun mielestä. Sitten löytyy meidän robottiimuri Osmo. Hän on siinä parkissa. Hän on aikamoinen apu, koska on toi yksi karvaturri, joka täällä vähän karvoittaa asuntoa. Ja sohva on ihan itseasiassa Ikea. Mä oon ostanut tän käännettynä mun ystävältä, kun sillä jäi tää käyttämättä sen asunnossa. Lamppu on myös mun vanhasta asunnosta. Tääkin on ihan Ikean lamppu. Sohvapöytä on Jotexin. Ja sohvatyynyjä on vähän mistä milloinkin, suurin osa varmaan H&M Homeista. Ja tää on kyllä, siis olkkari on varmaan mun oikeesti lempispotti. Just tää sohvakulma, tässä näkee koko tän tilan ja on kiva katsoa telkkaria, niin tässä mä kyllä vietän aika paljon aikaa. Ja nälläkin viettää aika paljon aikaa, eiks niin? Hyvä! Sitten mennään työhuoneeseen, joka löytyy tästä. Sitten työhuoneeseen, sinne pääsee tästä olkkarista. Tänne vaan! Eli tää on mun työhuone kautta sitten meidän vierashuone. Ja tän ehkä tämmönen lempispotti on just tää sohvaseinämä. Nää on kaikki siis Desenion uusia nyt printtejä. Tässä oli ennen mustilla kehyksillä muutamia tauluja, mutta nyt mä vaihdoin vähän tunnelmaa ja tilasin noi puuväriset kehykset, koska ne sopii aika kivasti tän peilin kanssa. Ja sit siihen vähän tommosia pehmeensävyisiä sanoisin, noi trindit. Niin tosta tuli aika kiva vähän eri luukkia tänne. Ja sit tässä on ihan vuodessohva. Tää on Jyskistä. Tyynyt on taas vähän mistä milloinkin H&M Homeista tyyliin suurin osa. Ja sit täältä löytyy kulmauksesta, täällä on vähän mun kaikkia jumppavälineitä, blokkeja, rullia, kaiken maailman juttuja. Ja yksi mikä tässä huoneessa on parasta on, että täällä on ilmalämpöpumppu. Eli täällä on se kaukosää, niin se on tuossa seinällä, niin sieltä saa säädettyä kesällä varsinkin viilennystä tänne asuntoon. Ja sitten täällä on ihan tämmönen perinteinen kirjahylly, mihin nyt on saanut vähän kaikkea. Tuolla ylhäällä on mun kuntopallo ja tollaista muuta, mitä ei mahu oikein tuohon itse hyllyyn, mutta ei se mitään. Ja tää on myös meidän golfkamat. Sitten löytyy tää uusi sähköpöytä, minkä mä itseasiassa tilasin, kun mä muutin tänne Lahteen. Eli mä halusin tämmösen vähän pienemmän. Tää on siis ihan klassinen sähköpöytä, eli saa kivasti nostettua ylös ja alas. Ja tää on nyt mustanvärinen, mikä sopii kivasti kans mun mielestä tänne sisustukseen. Ja tää on tosi pieni, eli oliks tää nyt jopa 80 senttiä vai metrin vaan leveä. Ja mahtuu just tää mun iso kone ja sitten läppäri. Mut toisaalta mä en tarvitse ton enempää tilaa, koska koneella teen vaan hommia. En tarvi mitään kirjoitustilaa tai muuta hirveesti. Ja sit täällä on vielä, se on ihan random, mutta siis mun sähköpiano löytyy täältä ikkunalaudalta. Ihan vaan sen takia, että mulla ei ole tälle semmoista jalustaa. Mun on pitänyt monesti jo myydä tää piano, mutta sit mä oon huomannutkin, että sille onkin käyttöä, josta onkin mä välillä soitella. Niin se on nyt tässä parkissa ikkunalaudalla, se on toiminut ihan hyvin siinä. Täältä löytyy sit mun vähän kameran jalustaa ja mikkitelinettä sun muuta. Mitä mun nyt tulee päivittäin melkein käytettyä, niin mä en jaksa aina laittaa niitä pois tieltä nalapelkältä jalustaa, niin se on ihan paniikissa. Hyvä, mennään eteenpäin. Jes, sit mennään vielä viimeiseen huoneeseen, eli makkariin. Eli tästä olkkarista aukeutuu tonne suuntaan toi työhuone ja tänne suuntaan makkari. Tässä ei oo silleen mitään ihmeellistä, täällä ei oo hirveesti tauluja tai muita. Pieniä yksityiskohtia on mullakin tossa yöpöydällä. Mut muuten täältä löytyy ihan perus pimennysverhot. Sitten tää on mun vanha sänky. Tässä on tää sängyn pääty tilattu erikseen. Tää on itseasiassa Hobby Hallista mun mielestä. Ja sitten täältä kulmasta täällä on mun tommonen korituoli. Ja sitten löytyy ihan perus. Mun mielestä oli Jyskin vaaterekki ehkä. Ja tässä mulla on sit vielä vähän lisäksi vaatteita. Mä jotenkin tykkään vaaterekeistä, vaikka ne mahtuis ne vaatteet kaappiin. Niin tässä on kiva, että ne tuo ehkä sisustukseenkin semmoista pientä ja sitten toisaalta
tähän on kiva laittaa myös sellaisia vaikka omia lempparivaatteita tai sesongin vaatteita, nyt tässä on paljon neuletta ja tämmöistä paksumpaa vaatetta. Ja sitten täällä on itse asiassa pieni yksityiskohta. Mä sain mun isältä viime jouluna lahjaksi tämmöisen lyhdyn. Ja tää toki menis vaikka parvekkeellekin. Meillä on parveke, mutta me ei hirveästi vietä siellä aikaan. Jotenkin toi on kiva tälleen sisätiloissa. Tämmönen aika perus makkari. Täältä löytyy ihan siis basic peilikaapit. Ei mitään ihmeellistä. Toisella puolella on myös tämmöset perusliukuovikaapit. Siellä on Nalan Peti, vaikka hän kyllä tässä sängyllä tällä hetkellä nukkuu, mutta yleensä sit yöllä on aina tuolla. Niin, siinä oli meidän koti. Ihana, jos tykkäsit katsoa. Mä en olekaan itseasiassa kuvannut kodiesittelyä pitkään aikaa, joten mun mielestä oli tosi kiva tehdä ja mun on pitänyt tehdä tästä meidän Lahden kodista esittelyvideo, niin nyt saitte sen. Ja muistakaa tosiaan käyttää toi alekoodi. Se on tosiaan 25. päivä lokakuuta asti voimassa. Saatte 35% alennuksen koodilla LauraRosilla35. Ja pahoittelu mun äänestä, mä oon edelleen vähän puolikuntana ja flunssasta, niin pikkasen meinaa ääni kadota, mutta onneksi on mikki, niin pitäis kuulua silti ihan hyvin. Jos tykkäsit tästä videosta, muista jättää sille peukut ylös ja tilaa mun kanava, niin me nähdään taas ensi videon parissa. Moi moi!